Mersu teki ihan klassiset. Tasaiselle jää kiinni, kun en laittanut tuota santarattaa. Joo, suotietä tyhjentelemässä tässä. Ja joo, niin no tyhjentämässä on kuorma jo päällä. Tulin käymään täällä minä miltä tämä näyttää tämä jänkällä jytissä. Ei hyvältä näytä, jos tämä viikon lämpimmin. No ei tällä kyllä, no koivuja tällä on vaan perkeleesti, vasta 2 kuormaa lähtee maanomistajalle vissiin. Joo. Ei se jäi vähän havuja jäi perkeleesti, se piti mulla inventoida se havuriviitusta. Mikähän oli se numero? Se oli joku 78, mikähän se? Tuollahan se. Viisas sortimenttia ja Inventera. Eikä tähän muualle jäänyt minun mielestä. Siihen jäi joku reilu nippu, pannaan 20 mottia. Oho, meni 9. Niin nää siitä lähtee, kun siinä on koivuja vieressä, niin ne saapi viiattu Kalleboriin. Millään se kävi täällä Auraan viime viikolla, sitä oli sitten imekettä täällä 20 senttiä tällä kairalla, niin kävi auraamassa tämän tien, niin jostain täältä ei ollut hirveästi ajettu. Täällä hirveästi niin ei ollutkaan puita, niin tätä eivät ole polkeneet laijasta laittaa, niin no, täällähän on laijat on sulanut, kun se on auralla pyyhkässyt irtolumeet siitä pois. Unohtunut polkea tämä tie. Toista kertaa minä täällä on ite käymässä, mutta ei jos ihan riittänyt nämä kerrat, että ois polkenut reunasta reunasta. No se on semmoista. Tämä suotietä niin kantaa. Sehän menee semmoseksi pinnasta semmoseksi kostaksi, tuo litisee ja lätisee rattaa alla, mutta tuossa on sitten se väjättää sillään tuohon välikääntä kesätien päähän siihen kääntöpaikalle. Se taitaa olla minä en kyllä ite asiassa tiedä miten päin minä olen täällä maailmassa nyt, niin, mutta jotenkin kahtoo vasta jälkeen siinä, että se on aika pitkään siihen aurinko lämpimästi paistelussa oli sen näköinen se vastaneen. Olisiko tuo etelä-pohjoislinjassa? Tällä se on vanha, mikä tämä on. Kontiko tämä? Kontua, mikä tämä on? Onko tämä Brunetti? Ei saanut mitään sellaisia. Se on kyllä rekisterikilpi, jos kahtonut piilubifteristä tie. Rotne Blondin, mitä ne on, en tiedä. Teekin on saman näköinen ainakin Suomessa. No, oli mikä oli, vaan se vissiin on ajanut jo pinon täytteen, niin se on jätetty tuo. Lunto siinä vähän leijalle. Joo, äkkiä häipyy maaliskuun 10. päivä. Mikä se 10. päivä se on? Alkaa kelit olla. Ja vasta menivät suolle hakkaamaan tuohon 3 ketjua tuohon vähän matkan päähän. Missä viime keväänä kuvasin siltä muutamia pätkiä silloin. Ei tämä nyt niin paha ollutkaan. Tämä saattaa mennä hankalaksi vaan kulkea, kun on. Vähän sen näköinen, että tässä on reikiä ja kiviä ja vaikka mitä tässä pinnassa. Tönkkilukko pois.
oliko tämä vielä sitten viimeinen lipasutun. Sitä kun sitä ei yhdelle ajokerralla niin muista. Eikö tuolla se vielä nousee yhden kerran tuon? No minä että pitikään se olla. Jämäkempi nousi. Oletama pikkusen täältä, niin jos se ainakin vähän tarttusta. Se on niin kylmä tuo maanpinta, se ei mene niinkään nollalumeeksi että se on jääpi semmoiksi pulverilumeeksi. Se näkee tuosta jäljestä heti. Se on murentunut paarumi alla tuossa on siitä se hakkoo paikkaansa niin aina ennenkin. Oi. Tämä se oli vähän semmonen vetelikä olo, pannaan tönkkilukko päälle, niin tarvii alkaa rattaata nostelemaan. Tämä se saattaa mennä huonokuntoiseksi tässä tämä. Tähän varmaan tästäkö nyt saapi jonkun reijän tähän polanteeseen käypi tässä, niin se saattaa äkkiä kavota tämä vähäinen lumi tästä. No melko möteelikkö tässä on. Minä en tiedä milloin täältä on joskus on vissiin. Siinä oli niitä rattain jäljet painanut tuohon kunttaan. Onko tässä sitten joku traktoritie tuohon alemmas? Missä se on kartta? Se on tuolla tuo suoja. Nyt tullaan tähän kesätien päähän. Ei siinä oo mitään tuossa. Kalle Poriin, joo, minä tuohon tuuria vaihettiin, porukalla vaihettiin henkilövaunulla vuoroa tuossa Korpilompolossa tai Teurajärvessä Sahan pihalla. Ja minä otin sitä Korpilompolosta energiapuita pajalla lämpölaitokselle. Sitten lasettelin tänne Jällivaaran suunnalle jonkun matkaa. 60 kilometriä ja sitten täältähän sitä on. Pitäis parisataa kilometriä kiikuttaa näitä sellukattilan syöttejä. Nosturi minä jätän tuohon johonkin varmaan yliverkaaliksi jätän. Vaikka aamulla sitten johonkin suuntaan siitä. Aikaa 8:30 on kello jo oli haukotutta. Sieltä Jäätiesavoton jälkeen Tervolassa kun kävin, niin mitä se oli kello? Jälkeen 2 minä olin hallilla, mutta piti siinä vähän lemmarinvaihtohommia tehdä, kun se meni tuo tasosäätöisen sylinteri tuolla kärryn perässä, mikä on, kun teli nostetaan ja se on akselissa kiinni se sylinteri, mikä säätää sitten, kun teli nostat ilmaan, niin se säätää sitten tasosäätöventtiilistä tankoa. Niin se sylinterin vaihon tässä viime viikon maanantainahan se oli, se lemmari oli mennyt semmoiseksi kananmunan malliseksi ja se kun oli lämpimiä kelejä oli, niin se puristi ja se eilettää sitten. No minähän sanoin siinä videolla, että ihan niin kuin olisin kuullut suhinaa. Miksi korviini kantautuu suhinaa, vaan kuulinko minä vähän. Niin sen saman suhinan minä kuulin sitten tuolla Tervolassa lähi Sahan pihalta ajamaan. Minä että ihan niinku kärryn perästä suhinan kuulunut. Ja sitten hoksin, että minähän viime viikolla tiukkasin sitä, mikä päivä se oli sitä lemmaria. Että se varmaan vuottaa taas se menee tuohon. Menneekään se sitten elinnoston venttiilille, vaan minnehän se menee se letku siitä sylinterillä. Niin.
minä että se vuoti silloin viime viikolla, sitä kiristeli ja se alkoi pitämään ja se meni kylmän puolelle se ilma. Se meni kovaksi koppuraksi se letku, niin se pikkusen suhisi sieltä juuresta sen, niin että se pitää alkaa lemmari tullut vaihtamaan. Ja sitä ruuvaili sitten aikaa siinä. Mutta sehän on jäätien hommissa, niin sehän on aina miljoona vahingot. Se on, eikö se kuulu asiaan. Kausi on pilalla ja koko vuoden tulos menee miinukselle ja johtaja joutuu veneen alle asumaan. Puhutaanko viime päivien polttavia puheenaiheita, eli tämä Veli-Matti Savinaisen tappasi. On sitä ollut 2 päivää nyt, niin somet koot aukassu. Ihan sama Instagramiin tai Facebookin koot aukassu, niin eikö Sofian Virran kuva on vain siinä. Pitää se olla oikea. Siis hallituksen jäsen ja omaa porukkaa alkaa kanseloimaan tuolle, niin ei siinä ole niinkö siis mitään järkeä kuin sitä omaa ideologiaa. Siis eihän se ole mitään suvaitsevaisuutta enää tuommoinen heidän puolesta. Minä silloin naaron, kun se oli mikä päivä sunnuntai, milloin niitä ensimmäisiä näki lehtijuttuja siitä hommasta, niin minä että voi jumalauta, että siitä Voke ja Bride hommasta puhutaan niin kuin se olisi joku laki. Ja niin kuin murhan tai kovempi kuin murha melkein syytöksenä. Äkä tee vettä alas sataa. Toivottavasti ei. On naurettavaa touhu. Tuossa oli tervolampuitakin vielä. Ja tuolla mulla jääkin niitä silloin viimeksi tuohon. Mahtaa nippu tuosta tulla. Tervolan 6 tukkia, mutta tuli stoppi sinne. Se oli yöllä, se oli aika täynnä se piha. Minä ei ole aika reunaan jouvu. Jo purkamaan. Minä arvasin, että siihen ei nyt oikeastaan enää kuin 2 kuormaa. Ehkä 3 olisi mahtunut siihen. Niin minä arvasin, että se tulee stoppi, niin sehän päivällä tuli viesti, että ei. Nyt pojat riittää. Täälläkin on vielä. Kyllä se vissiin vettä rupesi sataa. Voi jummia. Jospa tämä olisi vaan hetkellinen. Toivotaan. Tämäkin on kesätie tässä. Minä en tiedä oikein minkä kuntoinen tämä on, että kestääkö tänne jättää puita tällekään tielle, että joutuuko ne hätätilanteessa juontelemaan pois. Niitä on jo meillä juontohommia käynnissä. Yksi auto oli tänään se oli ollut juontamassa tuolla Jällivaaran tien varrella. Dugei pois metsät. Se ei pitkä ole se mehtätie, mutta se on pitkä. No on se nyt joku 3-4 kilometriä, mutta siinä on semmoisia paikkoja, näkee kun se aura on reunoja raapinut auki siitä, että tämä ei tule kestämään tämä keli, jos sattuu loppuun. Rupesi mahtaa veteen ja tulee. Voi perjantai. Voi perjantai. Sen verran on raskaa. Sen verran pystysuorassa tulee tavara tuolta taivaalta, että vettä se on ja lassiin se tarttuu tuohon. Mitä suolapaskaa poistusta, niin vähän levottaa jos se alkaa jäätämään. Melko liukkaksi on mennyt tämä raie, kun on montako autoa ajanut tämän päivän täältä ja eilettäni ajanut. Siinä se vielä vettä hipsauttaa pikkusen.
Se jos alkaa vähänkään niin kesätyylisesti satamaan vettä, niin saa nosturi ottaa kyllä matka. Tehtaalla asti käyvä. Saavat aamulla ottaa uusia suuntia. On kyllä tosiaan meni taas nämä kelit vähän häneeksi. On se nyt jonkun viikon pitänyt pikku pakkasta. Ei, siis on se ollut ihan hirveä alkuvuosi. Siis sen suhteen, että kun on niin kylmää ollut. Olisi pitänyt perkeen almanakkaa alkaa pitämään kirjaa, että minkälaista pakkasta se on ollut per päivä. Mutta no, jos ne heitetään lonkalta, niin tammi-helmikuu, niin minä luulen, että ne olisiko 10 päivää? 10 päivää ehkä, että oli vähempi kuin 20 pakkasta. Toivottavasti sieltä ei tule ketään. Tuolta ei ainakaan näe ketään tuleva. Ei tarvitse alkaa tässä möyhyssä taistelemaan. Oi kauhea, polanteen reonatus. Niin kymmenkunta varmaan semmoista päivää, että se 15, 10 ja 20 asteen välillä on ollut pakka. Ei saatana. Tarttuuko tämä tähän asfalttiin? En tiedä näkyykö se tuossa noiran kuvaussa, mutta aika voimakkaasti sattaa kyllä. Pitääkö mulla lumisia polkuja lähteä ajamaan? No ne on kuitenkin hiekotettu jo tuosta jos motarenkiin. Kyllä se tarttuu tähän asfalttiin. Voi ryökä. Tämä tästä vielä puuttuu. Heti kun vähän niin ja käyttää vetosia kevyempänä, niin pikkusen hyvähtää kiekkamittari. Joo, eikä se on lähteä losettelemaan. Katsoa mitä tuleman pitää. Nytpä se on suokeikka purettu. On se mukava pistävä tuuli oli tuossa viima kävi. Aste on pakkasta. Korvat tuntuu olevan aika viileät. Mä vinssi hakemaan tuosta satamasta kyytiin ja tankki täyteen ja himaa. Joo, ei se sitä vettä satanut, oisko? Lopetin sen kuvaamisen 5-6 kilometriä. Heitti pois se satteen. Oli se vissiin se saje kulkenut tuolla Överkaliksi yläpuolelle. No yläpuolellahan minä sillä olin, mutta sieltä Överkaliksi ylöspäin kulkenut. Kun se oli se jokivarsi, oli niin paikka semmonen nilipu-oloinen. Missä oli polannetta, niin se polannetta oli, niin se heti alkoi tyhjää lyömään. Meni vetävä rengas polanteen päälle. Sattukaa sinne päin. Oi, se meni liian pitkälle. Liian pitkälle, saapi 30 senttiä ajaa etti. Ratti suorassa. Joko se nyt noilla kierroksilla on suorassa. Ei se ihan ole. Lähdetään mä kahtomaan, sattuuko se sinne päin. Joo, tää meillä oli tässä autossa tosiaan riteemiakselin kääntymisongelmia. Toissa viikko, milloin se oli. Tää oli taas monta päivää Mersulle. Minä kävin yhden päivän kävin sillä meidän uudella autolla ajamassa. Ei vieläkään muuttunut mieli kamerapeilien suhteen.
Ei missään nimessä semmosia työkaluja. Kyllä siitä on enempi haittaa kuin hyötyä. Joo, siinä tässä ne joutuu vaihtamaan sen yksikön tuohon. Se on se yksikkö tossa se on vissi, onko se niinku vähän semmonen asentotunnisti. Se on tuossa sylinterissä kiinni se. Se mötikkä, niin eihän sitä ollut hyllytavarana tietenkään, niin sehän piti Sakemannelta tilata tuolta. Niin. Piti käydä tosiaan. Minä pari päivää oli vähän niinku kippäinen. Kotona makkoilin pari päivää. Sitten sen perjantai kävin uudella autolla. Yhden reissun, kun minä kävin, vaan kaksi, kun minä kävin, reissua, monta kun minä kävin, en muista. On se kyllä, sitä on vähän niinku kynsille lyöty. Se on niin surkea se näkymä siinä peilissä. Ei se ihan sattunut kohdalle, vaan kallisteli. Kumpi puoli se on väärää suuntaan. Annapa siitä lukko paikalle, ei mene perille asti tuo syli. Joo, se ei ole tuossa Mersussa, niin ei ole muuttunut se kuvanlaatu niin ollenkaan siinä. Siinä peilissä se on samanlainen harmaa. Ei se vieläkään riittää. Ei tää vielä vähän. Eko se meni. No ei se paljosta oo kiinni. Onko se tuon yleti kuin pitävällä alustalla tuolla? Ei se on sen verran nihkeä, että se. No se kummassa ei nyt mene. No nyt se. Mikä jalka se liikkuu? Meni sormet sekaisin. Joo, niin se kun se kuva on, niin se kun on harmaa, niin se on harmaa. Hyvä, ne tuli ulos sieltä, niin eikö nyt ne vastata? Valot killottaa niin siliin. Nyt jalat suoraksi. Eilettää tässä laitan perään nosturin. Nosturia ajoi eteenpäin, niin jalat kääntyy niin taaksepäin. Tämän jalan laitan niin pystysuoraksi, että kestää se kääntyy. Puomin nosti ilmaan, niin tämä lähti saman tien pyörimään tuonne. Ja sitten kun se tuo teline lähti kääntymään sitä mukaan painonvoimasta, niin tämä jalka alkoi menemään eteenpäin. Siinä se alkoi savota saatana, kun se niiasi tänne. Että pitää nyt laittaa kunnolla maata vasta. Jotta se nyt pysyy pystyssä kuitenkin. Joo, niin minä, että jos joutuu tosiaan tuommoisilla peileillä päivittäin tekemään töitä, niin se alkaa eri työmaan kahtelu siinä vaiheessa. No. No sehän nyt liikkuu, kun ei. Lunta ja jäätä on joka paikassa. Pyörikö puolukka sangon pohjalla.
kerrallaan kesken. Näkyy menee. Näkyi menevän, joo. Oi. Oi. Joo, kun mulla oli tarkoitus tosiaan överkaalleksi jättää tämä nosturi, vaan se tuli suunnitelman muutos. Niin toisen sitten tänne kaasporriin. Kaasporriin. Mukavaa, jos saanut purun jälkeen, niin rahapyörät ilmassa painaa himaa. Painaanko minä tuota? En oo paina. Kollegat siellä on. Ei se tuota aiempi auto tai kollega ollut. Tämän puolin se ainakin on kollega. Siinä oli tässä millään kun mä tähän nosturiin kävin jättämässä. Oli se perjantai, kun viime viikolla se oli joku päivä. Se oli jätkät siinä. Tuuhun jätin tuuhun missä tuo. Seisoo tämä tankkiauto. Se oli 3 jätkää seisoi tuossa rivissä. Mahorkkainen näkyy vetelevää siinä tehasalueella. Eiköhän ne oo kielletty, eikö ne tässä oo? Eiku siinä on vaan suuntakylttejä, että mihin mennään. Onko te varmaan hyvin niin noin julkisella paikalla tehtaan pihalla niin tupakoinnin poltto kielletty. Siinä ne toppahousut veti sätkään. Kahta kun minä nosturia jätin. Joo, tähti taivas. Tietä näyttää. Saa nähdä kun se tulee kirkas keli. No nyt pääsee kuitenkin kohtuun aikaan nukkumaan. Kello on 12. Tankin levy 10 minuutin päästä lähtee tuossa tankilta. Se on 1:30 onko ohi. No se on vaille 2 on kotona. Ihan hyvää aikaa. Järkeä nukkua. Sitä kyllä aamulla niin nyt on mennyt. No viikkohan se on oikeastaan ollut, että se on viime viikolla oli niin aurinkoisia kelejä. Niin. Kylläpä se heti eri virkeämpi olo oli aamulla kun herää. Eli mulla on yleensä varti yli 4 on kello soimassa. Eri mukavampi se on herätä kun päivän kajo verhon välistä jo näkyy. Ihan noko oli pimeyttä tuossa 2 kuukautta kun se on sitten melkein kello ympäristä pimeätä. Sitten muutama tunti päivällä on hämärää. Ei haittaa yhtä. On jos on mielihiivi heti paljon virkeämpi nyt kun päivänvalo pitenee. On ihan päivänvalon aikaan lähtee töihin ja tulee töistä. Ei sitten ihan vielä. Se 5 aikana kun lähtee hallilta, niin vielä joutuu ekstra valoja pitämään päällä. Mutta ei hirveän pitkä. Meinasin, että minä tuon tankkipaikalle jätän tuon vinssin tulla humautin tuolta sitten vauhilla. Kato minä, että no siinä on osetta sen verran, että ei tarvitse tyhjänä jäkältä. Katsotaan, pitikö se paikkaansa vai olisiko niistä silmälasseista ollut nyt apua. Joko niin minä kyllä viime yönä tankkasin tuolla Haaparantaa piti ajaa. Oi kauhea mikä metelikki. Haaparannassa piti sellille ajaa yöllä atpuita hakemaan kun tässä ei niin käynyt kahtomassa, mutta ohi hiastin tuossa ja katon, niin tässä on ollut, onko se 2 viikkoa kun se on ollut teippi tuossa pistooli ympäri tai tuommoinen mikä punaa-valkoinen nauha tuolla on. Katohan ne kakkosmittari tietenkään pelle.
Pelas. On ne julmat, on polttoaineen hinnat. Viikossa nousi dieselin hintakin niin 4. Eikö mahtaa se olla, jos oli Haaparannassa 21. Elikkä se on noussut 5 kruunua, eli 40 jotta senttiä. Nytkin on 19,37 on tässä Kirklekolle. No tässä on ollut oikeastaan 16 ja onko se 16 ja 7, mitä se on ollut se normihinta? Eli ei ole ihan 3 ruunua tässä noussut. Sellillä se oli, tuolla Ingolla oli Haaparannassa siinä, mikä on siinä isosta ympyrästä, kun käännetään sinne Snooze Crossistenille päin. Siinä se Ingo siinä seuraavassa pikku ympyrässä. Siinä oli 21,19 ja niin se taisi olla sellille. Ja bensan hintakin oli noussut, kun johtaja soitti tuossa iltapäivällä tai illalla. Se oli käynyt, mitähän vähettä, se oli käynyt tankkaamassa. Se oli bensan hintakin noussut tuossa UK-asemalla Matarengissä. Rumppi hyökkäsi sinne Ajatollahin luoksen. Hinta pompsahti. Ja Putin oli eilen täyllä lehteä päiväistunnolla, istun vessassa. Näkyy oleva otsikko, että Putin tarjoaa Ei, kun eihän se ollut, kun missä minä kuuntelin sitä. Ei, kun joo, lehdessähän se on. Auttavan käteen, on valmis auttamaan energiakriisissä eurooppalaisia. Oi saatana. Ei se ohtanut silmäkulma tuohon lasiireen. Tämä vähän purasta tuossa. Jaksaa haukotella kotiin asti.